täältä tulee lähtöjärjestys. Ensimmäinen valjakko, joka lähtee liikkeelle, on Ben Simonsenin. Ja siellähän on herra, tää lukee, että Kaikkonen on vieraileva kuski. No niin, Antti, ei muuta kuin sitten kärryille tai rattaille mars. Ja saadaanko myös valjakko tänne areenalle? Mä nyt sanoisin sen verran korjaisin, että vaunuille mars. Selvä. Tässäkin tulee tämä terminologia sitten tutuksi. Annetaan Hokkukselle pienet aplodit tästä korjaamisesta. Totahan mä hain nimenomaan. Otetaan vähän vielä, koska Hokkuksella on vähän iäkäs ihminen. Otetaan kunnon aplodit täältä A-katsomosta ensin Hokkukselle. No niin. Ja lähteekö D-katsomosta sitten Antti Kaikkoselle kunnon aplodit? Ei oikein kuulu. No niin, kyllä. Taisi saada Hokku, sori vaan, nyt kansanedustaja Tuusulasta paremmat aplodit, mutta tätä voidaan vielä harjoitella tässä myöhemmin illalla. No hän on varmaan ansainnut sen paljon paremmin kuin minä. Joo, hän on tanssinut tähtien kanssa, me sinun kanssa tanssitaan tähteiden kanssa, niin siinä on se vissi ero. Totta, totta, varsinkin kun tanssitaan toistemme kanssa. Sen verran tämä kilpailun kulusta vielä mä nyt toistan mahdollisesti. Eli tämä vieraileva kuski nyt sitten ajaa portit 1-4. Ja sen jälkeen sitten oma kuski tarttuu ohjaksiin. Ja täällä ainakin tutkitaan ikään kuin oltaisiin turistimatkalla siitä, että lähdetäänkö käymään ensin rotuaarilla vai missä. Näköjään nyt on sitten nuotit selvillä. Antti on jo valkoinen. Ja nyt sitten Teemu, mä esittelen sen verran tätä ensimmäistä valjakkoa, eli siellä istuu Antti Kaikkonen vierailevana kuskina. Ben Simonsen on siis oikea kuski ja groomin nimi on Essi Forsell. Hevonen on Artemis, iältään 22-vuotias, tanskalainen puoliverinen ja vaunut edustavat ruotsalaista laatua, Tidaholms Wagner. Artemis on eläkkeellä, mutta esiintyy vielä erilaisissa tapahtumissa ja kotona yrittää tehdä nuorista hevosista huippuhevosia, toimii asiantuntijatehtävissä. M-pronssia vuodelta 2004, joukkuehopeaa vuodelta 2004, PM-kultaa pareissa vuonna 2011 ja lukuisia SM-mitaleita niin parivaljakossa kuin yksiköissä. Se on siis ensimmäinen valjakko. Ben Simonsen, Artemis ja Antti Kaikkonen. Tässä veikkaisin, että Anttia ainakin tästä läheltä katsoo jännittää yhtä paljon kuin ensimmäistä cha-cha-chaata tuossa Tanssii tähtien kanssa ohjelmassa. Ja näyttää siltä, että myöskin tässä taitaa vähän pari viedä, eli tämä hevonen viedä nyt vähän Anttia. Mutta Jahka, päästään lähtöviivalle, niin Hokku, sinulla on varmaankin siellä sitten starterin ajanotto valmiina ja voit laskea sitten liikkeelle, kunhan sinne lähtöviivalle asti päästään, jos saadaan jonkunnäköinen yhteistyö. Täällä kyllä lähtömerkiksi kilistetään kelloa, ihan niin kuin isoissa kisoissa konsanaan. Ja Beni, älä siellä nyt sitten jeesaa liikaa ainakaan. Anna Artemiksen hoitaa homma. Ja siinä kello kilahti. Lippu noussut. Siellä on lippu ylhäällä. Nyt stadionilla tunnelma on niin jännittynyt, että voisin kuulla neulan putoavan tähän nurmikolle. Hienosti ensimmäinen portti meni läpi, samoin toinen, koska joka pallon pudotuksesta tulee virhepisteitä, jotka muunnetaan virhesekunneiksi. Elikkä tässä tulee 3 sekuntia suoritusaikaan joka pallon pudotuksesta. Tunnelma on yhtä keskittynyt kuin hallituksen sote-palvelut neuvotteluissa. Ja Beni oli vähän pelokkaan näköinen. Huh,
Selvitti muuten Antti Radan ilman pallon pudotuksia. Nyt pistetään sitten vähän vauhtia lisää. Saivat kiertää tuota estettä ja siellä on nyt puikoissa Ben Simonsen. Ja annetaan siellä vähän kannustusta myös tuolta D-katsomosta ja A-katsomosta. Hyvä Ben Simonsen! Mielestäni vähän laimea kannustus. No niin. Ja sieltä meni kartaa kolmoissarjalle. Tämä rata on äsken nähty luokka. Ihan sama, joka nyt vaan on muunneltu näihin kartiomuotoihin. Hienosti toistaiseksi täältä katsottuna ainakin selvitetty rata ilman mitään virhepisteitä. Meni kartaa viimeiselle esteelle. Ja hän on maalissa nyt. Aika 104.35. 104.35 pistetään muistiin. Seuraava valjakko varmaan pitää myöskin esitellä. Tuve-Maria Holmasto. Groomin nimi on Merita Hagreen. Hevonen on Dark Ulkie, 7-vuotias Arabo Friisi. Ja vaunut ovat Tänsjö vaunuja myöskin. Tai valjaat anteeksi, Tänsjö vaunut ovat Tidahons Spider-malliset. Vieraileva kuski on vihreitten Anni Sinnemäki. Nyt suosittelisin, että luovuta skeptisyys ja optimistisuus tilalle. Kyllä se hyvin menee. Tämän vihreämpää liikuntaa ja etenemismuotoa tuskin voisi edes vihreä kansanedustaja toivoa. Sillä väli kun Anni ottaa niin sanotusti tyypit, niin kysytäänpä tästä hieman tunnelmia Antti Kaikkoselta. Kuinkas meni? Otetaan tämmöinen perinteinen urheiluruuto. Miltä nyt tuntuu? Wow. Olipahan meno. Hyvältä tuntuu. En mä tiedä miten se meni, mutta kun tässä nyt kärryjen päällä pysyttiin tai valjakon päällä pysyttiin, niin mä oon tyytyväinen. Joo, ja Ben Simonsen sanoi, että sä ajoit hyvin. Eli ei se voinut ihan niin sanotusti vihkoon mennä. Annetaan pienet aplodit vielä. Antti Kaikkonen! Kiitoksia. Ja samalla tässä Anni Sinnemäki on avannut myöskin rauhallisesti ja tarkasti edeten ilman virhepisteitä. Siinä käy Tuve-Maria Holmaston kädet kyllä niin kuin lyö tyhjää ilmaa koko ajan ja ohjaa ja näyttää suuntaa. Toimii GPS-nä ja navigaattorina. Harmittavasti. Siitä tuli 3 lisäsekuntia. Nopeasti nyt sitten. Kaikki on vielä voitettavissa. Tuve-Maria Holmasto otti ohjat käsiinsä. Kiertää suunnitelmien mukaisesti tuon sarjaesteen. Ja sitten jatkaa. Tämä Dark Ulkie toimii parivaljakossa kansainvälisellä tasolla normaalisti, mutta totta kai on myöskin tottunut kulkemaan tällä tavalla yksin. PM-joukkue hopeaa tältä vuodelta muuten parivaljakoissa. Ja tulevaisuuden suunnitelmissa on edelleen, että tulee kilpailemaan kansainvälisellä tasolla ensi kaudella. Juuri näin, kannustusta tarvitaan. Vielä muutama este jäljellä ennen maalia. Tämä on haastava kolmoissarja, pääseekö tästä suoraan osumatta tötteröihin. Vähän menee kuin sikapolkua pitkin, mutta kuitenkin pallot pysyvät tolppien päällä, se on pääasia. Tämä oli puhdas este numero 11. Ja muistetaan, voi johtoaika, oliko se 104.35. Ja maalissa aika 120.80.
120-80, ja tämä sisältää siis sen 3 virhesekuntia, mitä tuosta portin kaatamisesta tuli. Hieno suoritus, hyvin rauhallisesti aloitettu, mutta sitten varmasti keskiintyminen pikkasen herpaantui Jannilla, veikkaisin. Ja hyvä yleisö, nyt sitten raikuvat aplodit. Anni Sinnemäki! Ja Annilla on väri palannut kasvoille. Hän muisti puolessa välissä rataa ruveta jo hengittämään, että se oli ihan hyvä suoritus, että harva meistä 120 sekuntia hengittämättä menee. Tämä oli lähellä jo. Ja seuraavana sitten Hokkus on voiko olla keskeyttämättä mua koko ajan? Ensin sä haukut vanhaks ja sitten sä keskeytät. Seuraavana on vuorossa Saana Hakala Loimaalta ja groomina on Sonja Manninen niin ikään Loimaalta. Hevonen on Brudwick Dewin, 10-vuotias Welsh Cub. Ja siellä hän on vierailevana kuskina Timo Heinonen! Ja Timo on varustautunut asianmukaisesti myös ajohanskoilla. Tämä minusta tekee lähtemättömän vaikutuksen, että hänellä hanskat kädessä ei varmastikaan ote luista. Ja jalka ei ole lähelläkään jarrupolinta, sen voin sanoa. Ja täältä tuli lähtömerkki. Timon käteen ohjat ja ei kun menoks vaan. Kuski on kouluttanut hevosensa itse ihan varsastaan kansainväliselle tasolle. Ja mainittakoon, että tämä Brudwick Dewin on jalostukseen hyväksytty Welsh Cup Ori. Tämän vuoden SM-hopeamitalisti Tanskassa PM-kouluosuuden 6. sija. Vähän kannustusta tarvitsee kyllä, hei. Hienosti Timo tähän asti selvittänyt ilmeisesti ilman mitään virhepisteitä. Ja hän selvitti oman osuutensa upeasti ilman virhepisteitä. Nyt on Saanan vuoro sitten. Kello käy. Kannustusta tarvitaan, eikö? Tässä on vauhtia nyt. Nyt on nimittäin voittamisen maku suussa selkeästi. Aivan upeaa. Pitää ravilla mennä laukkaa. Hienoa. Täällä jo Timo on siirtynyt kahden käden otteeseen. Hän pitää kauhukahvasta kiinni. Tässä mennään varmasti kovempaa kuin Lopella ratsastustunnilla, olen siitä aivan varma. Onkohan Timo uskaltanut jo laukata ilman taluttajaa? En tiedä. Tossa oli ja läheltä piti tilanne. Kello käy! Aika 112.63. Tällä tuloksella luokassa toisella sijalla, koska johtopaikkaa pitää edelleen Ben Simonsen ja Artemis sekä Antti Kaikkonen. Mutta tässä vaiheessa kisa hoppee ei ole häppee. Sitten seuraavana vuorossa Hokkus. Minäkö? Seuraavana vuorossa ei. Vaan seuraavana vuorossa Jarmo Tauriainen. Groomi on Jenni Tuusberg. Hevonen on IK Dark Piero, 8-vuotias Arabo Friisi. Ja siellä on vierailevana kuskina Mikael Jungner. Ja uskon, että Mikael Jungner ottaa tämän kisan vakavasti, vaikka tiesittekö tätä faktaa hänestä, hän on sairaala Klovnit ry:n hallituksessa, että nyt ei auta kyllä pelleillä, vaikka ehkä nenää punottaa tässä vaiheessa iltaa jo. Nyt ei taida enää naurattaa.
Lisäksi voit Miikkaan ladata tästä sitten videon YouTubeen illalla, kun olet tehnyt tästä suorituksen valmiiksi. Ja kerrottakoon, että tämä hevonen Pierro toimii kansainvälisellä tasolla normaalisti niin ikään parivaljakossa. Ja saavutukset, niitä ei todellakaan tarvitse hävetä tämän vuoden pohjoismaisissa mestaruuksissa. Parivaljakko voitti kultaa ja on myöskin hallitseva Suomen mestari kultamitalisti. Jarmo Tauriainen, Jenni Tuusberg groomina, IK Dark Piero sekä Mikael Jungner. Nyt sitten kannustusta, kannustusta. Aika, jota pitää lyödä, on Benin Simonsenin aikaansaama 104.35. Yleisö vaatii selkeästi lisää vauhtia. Tämä oli nopeuslaji, eikö vaan? Täältä tuli jo yksi pallon pudotus. Eli 3 sekuntia suoritusaikaan sitten ynnätään. Mutta vielä on kaikki avoinna. Tehdään tuossa pysähdys. Vaihdetaan ohjat varsinaiselle kuskille. Mikael, pidä kiinni, kiinnittäkää turvavyönne. Räppänät Aaki! Tunnelma on yhtä jännittynyt kuin vaalivalvojaisissa konsanaan Paasitornissa SDP-puoluetoimistossa. Aivan upeasti kasiesteelle, hipoen, mutta ei osunut. Ja huomaatte siellä, groomi tasapainottaa omalla liikehdinnällään se, ettei mennä nurin vaunujen kanssa. Kolmoissarja menee virheettä. Siinä oli päivän tiukin kaari 11. Aivan upea. Ja maaliin! Nyt! Aika! 112.57 ja upeasti toiselle sijalle! Ai ai, ehkä se alun hidastelu sitten kuitenkin tässä taisi nyt maksaa sitten tämä kultamitalin. Voi änkeröinen! Mutta eiköhän me tästä oteta kuitenkin sitten koko porukalle raikuvat aplodit ja tietenkin palkintojen jako. Ja todella tiukka kisa. Loppujärjestys. Pyydämme valjakoita saapumaan seuraavassa järjestyksessä tänne palkintojen jakoon. Ben Simonsen, Artemis, Antti Kaikkonen. Jarmo Tauriainen, IK Dark Pierrolla ja vieraileva kuski Mikael Jungner. Sanna Hakala, Brudwick Dewin, vierailevalla kuskilla Timo Heinonen. Ja neljäntenä Tuve-Maria Holmasto, Dark Ulkiella, Anni Sinnemäki vierailevana kuskina.
palkintojen jako. Valjakko on jo kisassa. Palkintoja jakamassa Suomen Ratsastajaliiton varapuheenjohtaja Laura Airaksinen, Ratsastajaliiton hallituksen jäsen Marjukka Manninen sekä Ratsastajaliiton pääsihteeri Fred Sundvall. Ja tämän tiukan kisan voittoja valjakko on Ben Simonsin Artemis Antti Kaikkonen. Ja groominahan toimii Essi Forssell. Benin ja Artemiksen sekä totta kai Antti Kaikkosen aika 104.35. Toiselle sijalle todella tiukasti ajoi valjakko Jarmo Tauriainen, IK Dark Piero sekä Mikael Jonner. Groomin nimi Jenni Tuusberg. Aika 112.57. Kolmannelle sijalle Sanna Hakala, Brudwick Juvenille sekä Timo Heinonen. Groomin nimi Sonja Manninen ja heidän aikansa 112.63. Näin tiukkaan se oli. Vain 0.03 erotti kakkosen ja kolmosen. Upeasti, hienosti neljännelle sijalle Tuve-Maria Holmasto, Dark Ulkie sekä Anni Sinnemäki. Groomin nimi Merita Hagrin. Aika 120.80. Parhaimmat onnittelut voittajalle ja sijoittuneille. Tämä oli urhea teko. Hyvä yleisö. Koko maamme värikäs poliittinen karttaväri siinä edessänne. Kunnia kierrokselle. Ei voi muuta sanoa. Ärevar. Varsågoda.